Vielä loppukesästä 1713 isossa kyrössä, Napuen ja Laurolan kylissä, ei osattu pelätä mitään. Mutta ei mennyt kuin reilu puoli vuotta, kun tällä lakeudella makasi tuhansia kaatuneita yhden Pohjoismaiden kovimman kenttätaistelun jälkeen. Siitä eteenpäin kaikki muuttuisi. Eikä yksikään eloon jäänyt aikalainen, eikä heidän jälkipolvensa unohtaisi sitä koskaan. Seitsemänsataaneljätoista käytiin Etelä-Pohjanmaalla isossa kyrössä suuren Pohjan sodan yksi verisimmistä taisteluista. Sen lopputuloksena Ruotsi menetti merkittävimmän maa-alueensa vuosiksi. Taistelun jälkeen alkoi venäläisten harjoittama terrori siviiliväestöä kohtaan. Samalla alkoi 7 vuoden henkiinjäämiskamppailu, joka miltei autioitti koko maan. Näin se ympäröitiin kaikkineen päivineen Ruotsin armeija. Ja alle 2,5 tunnin kesti se taistelu ennen kuin se oli lopussa. Ja se tuloshan oli karmea. Tämän hävityn taistelun jälkeen ja välittömästi sen jälkeen niin alkoi hirvittävä terrori. Pohjanmaa oli sotatilassa. Se ei oikeastaan ollut edes varsinaisesti miehitetty. Se oli täydessä sotatilassa, mutta siellä ei ollut kuin yksi armeija. Talot poltettiin, kiinni saadut isännät saatettiin surmata, jopa polttaa taloissansa. 30-vuotisessa sodassa Ruotsi oli tullut suurvallaksi, jolla oli 1700-luvun lähestyessä Pohjois-Euroopan parhaimmat asevoimat. Ruotsin asevoimat olivat pienet, mutta tehokkaat. Maa ei voitoistaan huolimatta ollut onnistunut nujertamaan lukuisia vihollisiaan lopullisesti. Ruotsin valtakuntaan kuului Ruotsin lisäksi Inkeri, Karjala, Viro, Liivinmaa ja osia Pohjois-Saksasta sekä koko Suomi. Tuolloin Suomen alue oli kuulunut Ruotsin valtakuntaan jo lähes 500 vuoden ajan. Tällaista Suomen alueen käsittävää kansallistuntoakaan, niin sitä ei silloin ollut. Ainoa mitä oli, niin se oli näihin maakuntiin, tai niin kuin ruotsin kielessä sanottiin, land-alueisiin liittyvä tällainen yhtenäisyyden tunne. Sanokaamme pohjalaiset, puhuivat pohjalaisista ja saattoivat puhua ainakin aikaisemmin vastustajinaan suomalaisista, jolla tarkoitettiin varsinaissuomalaisia. Isonkyrön taistelun jälkeen seurannut väkivallan aalto liittyy suurempaan tapahtumien sarjaan. Kukaan ei olisi uskonut suuren Pohjan sodan alkaessa vuonna 1700, että tämä sota tulisi kestämään 21 vuotta. Ruotsi oli valloittanut Tanskalta, siis tähän Ruotsin mantereeseen nytkin kuuluvat alueet, että sinne ihan mereen asti. Ja Puolalta oli sitten otettu Liivinmaa ja Baltiassa alueita. Ja ennen kaikkea sitten ehkä merkittävä oli Venäjä, joka oli suljettu Suomenlahdelta ulos. Ja nämä kolme maata, siis Venäjä, Puola ja Tanska, liittoutuivat ja hyökkäsivät sitten samaan aikaan sitten Ruotsin kimppuun. Tanskan alle 30-vuotias kuningas Frederik IV oli päättänyt palauttaa Ruotsin Tanskalle, joka irtautui siitä jo 1500-luvulla. Hänellä oli suuri armeija ja vahva laivasto. Puolaa ja Saksia hallinnoi kuningas August II. Ja sitten oli Pietari I, jota myöskin Pietari Suureksi kutsuttiin. Tämä lähes 30-vuotias Venäjän tsaari halusi tehdä takapajuisesta Venäjästä eurooppalaisen valtion. Tsaarilla oli suuri, joskin huonosti koulutettu armeija.
Pietarihan oli uudistaja. Hän oli tietysti käynyt sen opintomatkansa Hollannissa ja uudisti muutenkin hallintoa. Mutta Pietarilla oli myös merkittävä tässä Hollannin käynnissä oli tämä laivasto ja kaupankäynti tietenkin, joka oli edellytys suurelle valtakunnalle, ja muistettavaa, että Venäjällähän ei kunnollisia reittejä merille ollut. Hän nojautui kuitenkin erinäisiin asiantuntijoihin, neuvonantajiin, joista osa oli ulkomaalaisia, osa vanhaa venäläistä aatelista ja uusi nousevaa venäläistä aatelia. Kiinnostava tietysti se, että vanha yleisesti patriisi ryhmä tai pajaariryhmä, niin se jäi taakse. Sen sijaan Pietari nosti tässä vaiheessa merkittäviin asemaan sellaiset uudistusmieliset ja usein tietysti upseeritaustaiset henkilöt. Nämä kolme edellä mainittua hallitsijaa, Frederik IV, August II ja Pietari Suuri, liittoutuivat saadakseen nujerretuksi Ruotsin. He pitivät Ruotsia helppona saaliina. Siinä oli vielä menestyslaskelmia sen takia, että Ruotsi oli kokenut 1690-luvulla pahat nälkävuodet. Ja esimerkiksi Suomen alueen väkiluku putosi silloin vähintään kolmanneksella. Ja näin ollen katsottiin se aika ajankohta sopivaksi tällaisen hyökkäyssodan. Heitä vastassa oli Ruotsin silloinen kuningas, vasta 18-vuotias Karle XII. Aktiivinen, uhrautuva, mitä hänestä aina sanotaankaan. En epäile, etteikö hän itse asiassa rakastanut melkein sitä sodankäyntiä, koska siellä toteutuu todellinen miehinen ihanne. Se, joka on rohkea, melkeinpä kuolemaa pelkäämätön, joka luottaa Jumalaa, joka oli tärkeä tuohon aikaan. Hän oli luotti kohtalonsa. Ei aivan periksi antamaton. Ja varsinkin voi sanoa, että hän oli myös ehkä kuninkaanakin sotilas. Karle 11 aikana oli pitkään pidetty sitten rauhaa yllä. Ja silloin Karle 11 oli katsonut, että Ruotsi on kyllin suuri ja laaja. Sitä ei tarvitse enää laajentaa. Mutta sitten kyllä Karle 12 osoittautui varsin hyväksi sotapäälliköksi ja taktikoksi. Mutta tuollainen maailmanluokan strategi hän ei ollut. No, Ruotsi oli tietysti semmoinen valtakunta, joka oli kehittynyt sodissa hallinnollisesti. Se oli ehken Euroopan kehittynein valtio ja merkittävä suurvalta, jonka tietysti niin kuin mikä hyvänsä maa, siellä oli pohja lepäsi maataloudessa, mutta Ruotsilla oli erityisenä vielä tämä rautateollisuus ja yleensä metalliteollisuus, joka oli sitä kohottanut. Mutta Ruotsissa hallinto oli äärimmäisen tehokas ja armeija oli viety äärimmilleen kanssa, että se oli myös hyvin tehokas. Ja näin verinen pohjan sota alkoi. Karle 12 ja koko Ruotsin armeija suuressa pohjasodassa, sen tehtävänä oli hyökätä. Sen peruskuviona oli se, että mennään eteenpäin. Hyökätään ja valloitetaan. Ihan sodan alussa niin tämä Ruotsin ruotoarmeija osoittautui siis voittamattomaksi.
ja se pakotti sekä Tanskan että Venäjän rajoiltaan pois. Tässä pitkään sotaa, joka käytiin tietysti paljolti Virossa, Liivimaalla ja eteläpuolella, aina sinne Pultavaan saakka. Tilanne oli se, että Ruotsin armeija, jossa tietysti mukana siellä oli hallitsija, Kaale 12, se etenee, käy, yrittää saada tavoittaa Venäjän armeija, joka koko ajan vetäytyy ja käy sitten mielellään linnoituksia, pysyy siellä suojissa. Ruotsin kuningas ja hänen armeijansa taistelivat voitokkaasti eri puolilla Eurooppaa. Mutta taistelu onni oli kääntymässä. Kaarle 12 itsevaltias teki sen virheen, että uppoutui vuosiksi sotaan Puolaa vastaan. Ja siellä sota-aalto oli edes takaisin. Kunnes sitten lopulta 1708, niin Kaarle kääntyi sitten karolilaisarmeijan kanssa kohti Venäjää ja siellä sitten Pultavassa 1709 kohdattiin saari Pietari ensimmäisen joukot. Näin sitten kävi niin, että se Ruotsin armeija lyötiin perinpohjiin ja vain muutama sata miestä mukanaan toi Kaarle 12 pääsi pakenemaan Turkkiin. Ja Turkista käsin tämä itsevaltias kirjeenvaihdon avulla, joka kesti silloin muuten kuukausia ennen kuin sieltä tuli kirje Ruotsiin, niin hän johti maata ja muun muassa niitä sotapäälliköitä, jotka olivat vastuussa silloin, kun käytiin apuin taistelua. Lopulta tilanne johti siihen, että Ruotsi oli menettänyt lähes kaiken, paitsi Suomen. Nyt Pietari Suuren katse kohdistui Suomeen, joka oli tähän saakka saanut olla lähes sivussa sodasta. Venäläiset tosiaan valloittivat 1710 sen Viipurin. Ja kun heillä oli se laivasto, niin kesällä 1713 sitten Uudenmaan ja Helsingin. Venäläiset etenivät Suomessa pyrkien lähemmäksi Ruotsin valtakunnan ydintä, Tukholmaa. Venäläisten tavoitteeksi tuli, että heidän täytyy iskeä joko kesällä tai mieluummin talvella, niin siitä Ahvenanmaan kautta ja Saaristomeren yli suoraan Tukholmaa ja pakottaa Tukholma sitä kautta rauhaa. Ruotsalaisilla oli noin 3500 miehen vahvuinen osasto Hämeenlinnassa. Tsaari antoi käskyn eliminoida osasto. Ja niinpä sitten lähetettiin osasto venäläisiä Pälkäneen Kostian virralle, jonka sitten ruotsalaiset olivat asettuneet puolustukseen, saaneet jo uuden ylipäällikön sinne, kenraali Carl Gustav Armfeltin. Ja venäläiset hyökkäsivät ja aiheuttivat 600 miehen tappiot näille ruotsalaisille. Ruotsalaiset sitten joutui vetäytymään ja koko Etelä-Suomen miehittivät venäläiset Turun ja Porin läänin ja Satakunnan. Ja tämä Armfeltin lyöty armeija, niin se peräytyi sitten Pohjanmaalle. Lähinnä voisi sanoa, että huoltovaikeuksiakin takia. Siis Pohjanmaa oli silloin suhteessa muihin Ruotsin valtakunnan alueisiin niin varsin niin kuin taloudellisesti vauras. Venäläisillä oli hollantilaisen korkea-arvoisen upseerin suunnitelma siitä,
miten ikimaailmassa ei enää venäläiset ja ruotsalaiset käy taistelua, ja se tarkoittaa sitä, että olisi olemassa rajavyöhyke, joka on riittävän asumaton erämaa, jonka yli ei kenelläkään ole mahdollisuus enää liikkua. Ja se on tämä poltetun maan taktiikka, jota myös toteutettiin mahdollisimman hyvin. Karl 12 sai sen kuvan, että tässä nyt soditaan pääasiassa muita vastaan. Että ei pitänyt niin kuin Venäjää sotaa käyvänä puolena. Ja vähän oli Pietarin suurikin aluksi samaa mieltä, ja hänen kerrotaan sanoneen tämän Narvan tappion jälkeen, jossa hän oli vaarassa joutua vangiksi. Vielä kerran ruotsalaiset opettavat meidätkin voittamaan. Niin kuin sitten kävi. 1700-luvun alussa venäläiset olivat muuttuneet. Sen ruotsalaiset ja tietysti suomalaiset tunnustivat. Se näkyy siis tässä sodan käynnissä erittäin hyvin. Paitsi että Venäjää yhteiskunnallisesti uusittiin, siis sen armeijakin uusittiin. Strategit, taktikot ja voi sanoa, että armeijan se toteuttava osa oli isolta osalta tullut ulkomailta. Siellä oli saksalaisia, englantilaisia, hollantilaisia, skotteja, johtajia. Kenraali Armfeldtin asetettua joukkonsa Etelä-Pohjanmaalle saapui helmikuun alkupuolella sanoa, että vihollinen on lähtenyt liikkeelle Porista. Tiedustelutiedot asiasta olivat. Tämä marraskuussa Etelä-Pohjanmaan eteläpuolelle asettunut Galitsinin armeija, että sieltä ollaan nyt tulossa. Armfeldt ei osoittautunut mitenkään erikoisen taitavaksi sotapäälliköksi. Hän ei järjestänyt kunnon tiedustelua. Hän ei oikein tiennyt, mitä kautta venäläiset tulee Pohjanmaalle, jos yleensä tulevat. Täällähän oli maaherra, oli koonnut jo valmiiksi näitä reserviä, nostoväkiä, mutta Armfeldt kotiutti heidät. Ehkä siitäkin syystä, että kenraali Armfeldt ei antanut nostoväelle kovin suurta arvoa, valitettavasti. Armfeldt itse oli isossa kyrössä Komsillan nimismiehen talossa, mutta välillä lähetettiin joukot Närpiöön ja sitten saatiin kuulla, että ei tullutkaan venäläinen sitä kautta, vaan tulee sieltä Hämeen ja Kyrönkankaan kautta. Nostoväestä koottu tiedusteluosasto sai kosketuksen venäläisiin Kurikassa. Pian tuli tieto vihollisen etenemisestä Ylistaroon. Etelän kaukainen sota oli saavuttanut rauhallisen ja vauraan Etelä-Pohjanmaan. Venäläiset olivat tulossa. Tuli Ylistaroon asti amiraali Koltsiinin johtama 9000 miestä, niistä 1500 ratsuväkeä. Ja jäivät kai Ylistaroon sen takia, että se oli jo Kyrönjokivartta ja suhteellisen viljavaa aluetta, ja siellä oli riittävästi lämpimiä taloja majoitukseen. Ja sitten sai Armfeldtkin viimein käsityksen, että venäläiset ovat näin lähellä. Ja hän äkkiä sitten lähetti näille nostomiehille kautta Pohjanmaan niin käskyn saapua isoon kyröön. Ja niinpä hän päätti sitten lähteä ratkaisutaisteluun siinä Napuen kylän aukealla. Siinä oli peltoaukea ensinnäkin ja sen edessä oli niin kuin riittävästi ampumatilaa.
Sitten oli jäätynyt joki. Hän veti sitten armeijan tässä poikki tämän Napuan peltoaukean ja Kyrönjoen ja asettu siihen. Taistelujen lähestyessä osa Armfeltin upseereista oli haluttomia ryhtymään taisteluun Isossa Kyrössä. He katsoivat, että olisi parempi vetäytyä vielä, että varmaan tiettiin, että ylivoimaa vastaan joudutaan ottamaan yhteen ja miesten kunto ei ollut ja varustetaso ei ollut mikään ihmeellinen. Tietysti voisi sanoa, että soturikunniahan vaatii jo upseereilta. Että kyllä tässä niin kuin ei se vetäytyminen käy laatuunsa, mutta joitakin everstejä tai yksi kappale eversteistä nyt ainakin sairasti samaan aikaan. Kovasti kuumetautia Vaasassa. Tämä paikallinen nostoväkihän ei halunnut lähteä kotipaikaltaansa yhtään mihinkään. Jotta koti oli lähellä, niin ei haluttu jättää vihollisten käsiin, että mieluummin tapellaan. Tässä on Napuen ja Laurolan kylät, joiden keskellä kulkee Etelä-Pohjanmaan valtavirta Kyrönjoki. Tällä lakeudella Ruotsin ja Venäjän armeijat kohtasivat Isonkyrön taistelussa, tai Napuen taistelussa, niin kuin sitä nykyään paikalliset kutsuvat. Me lähestymme nyt Napuen taistelun pahinta kenttää vuodelta 1714 ja Armfeltin ensimmäistä alkuryhmittymää, joka oli tässä Kyrönjoen molemmin puolin Kyrönjokia vasten, koska kenraali ajatteli, että kun hän tiesi, että venäläisillä on ylivoima, niin tässä oli metsää molemmin puolin. Nythän täällä on raivattu pelloksi, niin että tämä oli sen verran kapea alue, ettei venäläiset pysty keskittämään kaikkia ylivoimaansa. Se siinä on kummallista, että Armfelt järjesti tämän rintaman jo niille sijoilleen sitä poikkijoen niin 16. helmikuuta. Ja odotti kaiketi, että venäläiset välittömästi sieltä karkaavat päin, mutta eivät venäläiset karanneet. Amiraali Kolitsi niin oli huomattavasti parempi sotapäällikkö kuin Armfelt. Hän lähetti tiedustelijoita sankasti tutkimaan suomalaisten ryhmittymistä. Ja kun sitten sen havaitsi, niin teki taistelusuunnitelman, joka koitui sitten suomalaisten tuoksi. Sitten kävi ilmi 19. päivä, kun venäläiset lähtivät Ylistarosta Pelmaalta tänne päin. Niin Ilmajokinen ylioppilas Gabriel Peldaan lähti tiedustelemaan ja huomasi, että venäläiset tekevät tuolta pohjoispuolelta koukkausliikettä Jaurinnevaa pitkin. Ja tällöin ryhmitystä täytyi muuttaa, muuten hyökkäys olisi osunut suoraan tuonne suomalaisten vasempaan sivustaan. Ja sitten ryhmitystä käännettiin siten, että suurin osa voimasta siirrettiin joen pohjoispuolelle. Tähän Armfeltin johtamaan, jota kutsuttiin siis Finska armeen, eli Suomen armeija, joka ei tietysti tarkoittanut, että se oli osa tätä suurta Ruotsin armeijaa, mutta sen tehtävänä oli Suomen puolustaminen. Niin se oli tietysti koottu ruotu armeijana ympäri Suomen, ja oli siellä tietysti täydennysmiehiä muualtakin valtakunnasta. Siinä olivat suomalaiset rykmentit, suomalaisen ratsuväki, äärimmäisenä vasemmalla, äärimmäisenä oikealla, ja näitä sotilaita oli vahvistettu sillä, että oli
myöskin niin sanottuja viisikkeitä, siis hiljakkoin otettuja nostoväkiä tai reserviläisiä nykyisellä tekniikalla. Niitä oli Arventilla 1000 kappaletta. On toki muistettava se, että Pohjanmaahan ei ollut normaalissa ruotujakolaitoksessa, vaan he olivat säilyttäneet tämän nostomiesjärjestelmän, eli heidän armeijansa oli nostomiestä. Ja nämä nostomiehet olivat nyt jos nyt voisi sanoa kliseetä, akilleen kantapää, jolla oli kauaskantoiset seuraukset, mittään Pietari eikä oikeastaan muukaan venäläinen päällystä voinut käsittää sitä, että siviilit, joita esimerkiksi Napuella siis edustivat juuri se talonpoikainen nostoväki, käyvät sotilaita vastaan. Ja myöhemmin sitten tietysti, kun talonpoikainen vastasota oli käynnissä, niin se oli suorastaan sanotaan, että se raivostutti venäläisiä. Me olemme nyt Napuen taistelun kaikkein kuumimmalla taistelupaikalla uuden ryhmityksen suhteen. Siihen aikaan suoritettiin niin sanottua linjasodankäyntiä. Sotajoukot asettuivat vastatusten ennalta sovitun kaavan mukaan. Ja sitten kun taistelu alkoi, niin se alkoi sääntöjen mukaan. Venäläiset joukot ilmestyivät ensimmäisenä juuri tuonne oikealle ja sitten Turppalan tienoolle, jossa silloin meni metsäranta. Ja taistelu lähti siten, että suomalaiset avasivat tykistöllä tulen, johon venäläiset vastasivat. Suomalaisilla oli kaiken kaikkiaan 64 tykin ammusta ja ne kaikki käytettiin. Ja niiltä osin sitten Ruotsin armeija meni eteenpäin ja sai käytettyä näitä tykkejä venäläisiä vastaan, jotka oli rautaromulla. Pantu rautaromua sinne ruutipalon sitten sekaan ja se teki rumaa jälkeä, kun se levittäytyi lauetessa. Ja venäläisillä olikin siis hirmuinen määrä haavoittuneet. Tässä on Napuen taistelukentältä löytynyt musketin kuula. Niin siellä on alkanut taistelu yhdellä yhteislaukauksella musketeilla. Välittömästi tämän jälkeen niin lähdettiin hyökkäykseen, jotta oltiin jo niin lähietäisyydellä tällä silloin lumisella tantereella ja alkoi myöskin lumisade, johon sekaantui savua. Alussa suomalaisilla oli erittäin hyvää menestystä, että tämä kenttä täyttyi vainajista lähitaistelusta niin, että siitä oli monta miestä päällekkäin, että oli erittäin vaikea edetä. Mutta nimenomaan täällä Maidellin yksikullin suunnalla oli erittäin hyvä menestys, jotta he työnsivät venäläisiä takaisin tuonne taaksepäin ja venäläiset olivat jo osaksi hajaantuneita. Anfeldt ajatteli, että taistelu on voitettu, mutta hän lähetti joen pohjoispuolelta, eli siis niin kuin Arfeldtin vasemman siiven taitse sieltä jäätyneen Jaurinnevan yli kasakoita ja jalkamiehiä kiertämään tänne Arfeldtin ryhmityksen selustaan ja just kohtaamaan näitä nostomiehiä, jotka olivat heikommin aseistettu. Ja sitten lisäksi tuolta oikealta joen suunnalta tulleet Tšekkinin joukot ajoivat suomalaiset Delaparren ja Taupen pakosalle. Delaparre sitten ilman Arfeldtin käskyä
ja joko tämän komentajan käskyllä tai miehet spontaanisti pakenivat paikalta. Siis voi sanoa, että koko Ruotsin armeijan ratsuväki 1500 miestä säästyi, mutta koko jalkaväki ja nostomiehet, melkein kaikki jäivät sitten vihollisen armoille sillä lailla, että kun se ratsuväki sieltä oikealta siiveltä oli paennut, siihen tuli venäläisiä tilalle, jalkamiehiä ja ratsumiehiä, kun siitä vastassa oli ollut ratsuväkeä. Ja näin se ympäröitiin kaikkineen päivineen Ruotsin armeija. Ja alle 2,5 tunnin kesti se taistelu ennen kuin se oli lopussa. Ja se tuloshan oli karmea. Näistä Tšeekkinistä ja hänen joukoistaan puhutaan monesti, että ne olivat lentäviä. Nämä kasakat liikkuivat nopeasti. Ja mikä ehkä näin erikoista, he osasivat käydä sotaa lumeessa. Aina ajatellaan, että täkäläiset olivat olleet erinomaisia sodan käyjiä lumeessa. Ei näin ollut, vaan nimenomaan nämä Tšeekkin joukot. Ja se oli tietysti varmasti yksi seikka, mikä tavallaan tuolla Isonkyrön taistelussakin on merkille pantava. Ja tietysti voi sanoa, että tämä Tšeekkinin kasakka-armeija tunnettiin julmuudesta. Se oli ihan kauhea. Se oli suurimpia tappioita, mitä Suomen sotahistoriassa on koskaan koettu, ja Ruotsinkin. Ja nähden siihen aikaväliin, mikä siihen meni 2,5 tuntia, niin ruotsalaiset menettivät kaatuneina 2640 miestä suurin piirtein. Ja sitten vielä osa vangittuina. Kun taistelu oli käynyt toivottomaksi Laurolan kentillä ja Arnfeldt antoi perääntymiskäskyn. Ainoa mahdollinen pakosuunta oli tuossa etelässä näkyvä hirsimäki. Arnfeldt itsekin joutui pakenemaan tuosta lähellä olevassa komentopaikastaan taistellen tätä kautta Laihiaa kohti. Tämä alue oli hyvin veristä sen takia, että näistä pakenevista niin hyvin harvat vain pääsivät lopulta turvaan. Vain 2 tunnin aikana, vain 2 hehtaarin alueella makasi 4500 kaatunutta sotilasta 2,5 vuodelta. Näistä nostomiehistä pääsi sen ratsuväen mukana pakenemaan noin 300. Mutta muut jäivät sinne vihollisen armoille. 450 nostomiestä kaatui. 200 joutui vangiksi ja niistäkään 200 ei justiin kukaan palannut koskaan takaisin, koska heitä hoidettiin huonosti ja pantiin galeereille Helsingissä. Eli siis heidätkin voi suoraan lukea kaatuneeksi. Ja näin sitten siis jälki näiden pohjalaisten pitäjien osalta oli todella kalsea. Eniten meni suhteessa väkilukuun miehiä Vähästäkyröstä, josta heitä kaatui 144. Ja sitten 100 myös Laihialta ja Isostakyröstä. Ja prosentuaalisesti, jos lasketaan, että paljonko silloin oli aikuisia miehiä, ja sanotaan 15-65, niin pitkälti yli puolet meni napuen taistelussa. Taistelun jälkeen Ruotsin armeijan rippeet alkoivat ryhmittäytyä uudelleen.
Ne koostuivat suurimmaksi osaksi ratsuväestä, jonka de la Parre oli vienyt turvaan. Vielä 300 vuotta myöhemminkin de la Parre ja hävitty taistelu saa aikaan pohdiskelua Ruotsin jatkuvasta haluttomuuden tilasta puolustaa valtakuntansa tuolloista itäosaa Suomea. Jotta minä olen ihmetellyt sitä tämän de la Parren osuutta. Kyllä hänen osastonsa tuossa Napuenkylän takana oli sellaisessa tilanteessa, josta yleensä sanotaan, että siitä asemat pidetään viimeiseen mieheen. Koska silloin oli muiden henki ja koko taistelun onnistuminen kiinni siitä, että saadaan pidätetettyä. Jotta venäläiset upseerit sanoivat joku, että heidän ei olisi tarvinnut muuta kuin pysyä paikallaan laittaa piipuksi, niin tilanne olisi ollut aivan toinen. Finska armeijana lyötiin hajalle. Osa tietysti selvisi ensin, tai koottiin oikeastaan sitten keväällä. Muutaman kuukauden päästä se oli kasassa Kokkolassa, josta lähti kirjeitä eteenpäin. Arveltiin armeija, pantiin kokoon taas. Ja sitten se vetäytyy, niin kuin käskystä aikanaan tuleekin, että se vetäytyy sitten puolustamaan valtakuntaa sinne Pohjanlahden perukoille. Ja kun se oli sitten tällainen kaoottinen tilanne, eikä mitään yleistä järjestystä ollut, niin sitä mukaan kun tieto kiiri sitten Isonkyrön, Vähänkyrön ja Laihian pitäjiä siitä, mitä on Napuella tapahtunut, niin sieltä lähti sitten yleensä naisväkeä tai vanhoja ukkoja kelkkojen kanssa ja tällaisten rekipelien kanssa hakemaan näitä vainajia täältä Napuen pelloilta ja viemään heitä sitten kotipuoleen tarkoituksella, että saatetaan kotipitäjän multiin. Muutaman ajan kuluttua nämä vainajat varmaan olivat täysin tunnistamattomia. Venäläiset veivät meiltä vaatteet ja varislinnut veivät silmät ja muu luonto teki tehtävänsä, että eikä ollut enää ketään, joka olisi haudannut. Niitä eikä talvisaikaan tietysti voitukaan haudata, että niitä on sitten, kun jossakin vaiheessa väki tuli takaisin kotitiloilleen ja alettiin ottaa peltoja uudesta viljelykseen, niin sitten näitä siirreltiin. Haudattiin ja siirreltiin kivenkoloihin ja matalikkoihin, jotta vielä 1900-luvun alkupuolella oli avoimia luukasuja. Napuen taistelun jälkeen alkoi ennennäkemätön terrori paikallista siviiliväestöä kohtaan. Varsinkin ratsain kulkevat kasakat syyllistyivät veriseen hirmuvaltaan. Tämä taistelu oli tietysti kuumentanut tunteita silläkin puolella ja sitten kostettiin myöskin siviiliväestölle, että kaikki, jotka kiinni saatiin, niin surmattiin. Pohjanmaa oli sotatilassa. Se ei oikeastaan ollut edes varsinaisesti miehitetty. Se oli täydessä sotatilassa, mutta siellä ei ollut kuin yksi armeija. Ja se oli Venäjän armeija. Ja nyt on tämä, mikä on merkittävä Pohjanmaan kannalta, oli se, että tuon ajan käsityksen mukaan sotatilassa noudatetaan sodan ajan lakeja. Ja nämä sodan ajan lajit tarkoittaa sitä, että ei ole mitään moraalisia esteitä. Saa tehdä mitä vaan. Ja se tietysti koskee siviiliväestöä. Venäjän armeijalle oli jo etukäteen luvattu ja sikäläistä sotatapaa noudattaen vapaa ryöstöoikeus 4 päiväksi. Ja venäläisethän käyttivät sen hyväkseen. Ja siinä tuli sitten rumaa jälkeä kahdella tapaa erityisesti. Siis ensinnäkin voidaan sivuttaa se, että kaikki tavatut naiset raiskattiin. Taloja poltettiin ja osaksi ihmisten kera. Ja karjaa surmattiin. Samoin hevoset vietiin ja ihmiset pakenivat
talviolosuhteissa, jos pääsivät. Ja jos oli pakopaikkoja tiedossa, jotta tuolla aivan avoimessa metsätalvimaastossa, niin eihän siellä kovin kauan voi tulla toimeen. Venäläiset etsivät ryöstettävää arvotavaraa, kultaa ja hopeaa erityisesti, ja olettivat, että paikalliset asukkaat on saattanut niitä piiloon sen mahdollisuuden varalta, että taistelussa hävitään ja tulee tosiaan tällainen ryöstöaika. Ja niinpä he sitten kiduttivat näitä yleensä vanhempia miehiä ja naisiakin. Ja joissakin tapauksissa, eikä niin kovin harvoissakaan tapauksissa, se jatkui kuolemaan saakka. Se oli pahimmilla hyvin kauhea. Niin kuin terrori on. Se on järjestelmällistä. Siihen kuuluu ryöstäminen, yleinen piinaaminen, alistaminen ja kaikki mahdollinen. Ja tietysti edelleenkin sitten orjien esimerkiksi ottaminen. Terrori oli keino alistaa, sen perimmäinen ja tässä tapauksessa voisi sanoa se, että tällä armeijalla, joka miesluku vaihtelee Pohjanmaalla esimerkiksi, niin vaikea esimerkiksi kidutuskeinojen, niin se määrä ja monipuolisuus, se on ihan ihmeellistä, että on semmoinen määrä erilaisia kidutuskeinoja. Pahimpiahan olivat tietysti nämä polttamiset, ihmisten polttamiset ja kiduttamiset, naisten raiskaukset. Isossa Kyrössä muun muassa niin syntyi sodan jälkeisenä vuonna 36 lasta, joista 27 oli saanut alkuunsa vastentahtoisesti. Ja näistä ei monikaan varttunut edes lapseksi. Naiset ja jotka suinkin pääsi liikkeelle, pakenivat metsiin ja piilopirteihin. Kaikki viljelytoiminta lakkasi. Silloin pellot ketoontuivat ja ne, jotka menivät tuonne pakopaikoille, niin he koitti elää sillä, mitä sinne oli mukaan pystytty ottamaan. Ja sitten jatkettiin petulla leipää ja suovehkan juurilla muun muassa. Ensimmäisenä aikalaisena sanottiin, että mitä kuvattiin tästä Isonkyrön taistelusta jälkeenpäin, että nämä talonpojat olivat syyllisiä siihen, kyllä lähtivät pakkoon. Se rintama hajosi siihen, mutta todellisuus on se, että kun talonpojat myös nousivat jatkossa vastaan, niin se oli se asia, mitä eivät venäläiset voineet käsittää tai Venäjän armetta. Mitenkä siviiliväestö hyökkää heitä vastaan? Ja se oli se, millä oikeutettiin ne hävityskäskyt, että poltetaan koko Pohjanmaa mustalle mullalle. Kyllä ryöstäminen on ollut oleellinen sotajoukkojen liikkeelle panemisen ja elämisen ja voi sanoa vielä, että palkkioiden saamisen taustana ryöstäminen. Ison vihan myllerryksessä ei siviiliväestökään aina tyytynyt kohtaloonsa. Olemme nyt Laurinlakson metsäsaunan perustuksilla, jossa tapahtui Isonvihan ajan yksi järkyttävimmistä tapahtumista. Kerrotaan, että napuenlainen emäntä oli tullut tänne piikansa kerran ja synnyttänyt täällä lapsen. Jossakin vaiheessa joku oli ilmiantanut tämän paikan venäläisille ja he lähtivät tapansa mukaan hävittämään
Piika huomasi, että venäläisiä on tulossa. Tässä on tämä saunan kiuas. Ja täällä on ollut polttopuuta, että hän jostain täältä nurkasta otti sopivan koivukoippuran. Ja ajattelin, että jotakin pistetään hanttiin. Ja tuossa takana on oviaukko ja pieni matala ovi, jotta kun ensimmäinen kasakka tuli ovesta sisään, niin hän käytti tätä koippuraa tehokkaasti hyväksi ja kasakka paintui siihen. Toinen ryntäsi sisään ja sama kohtalo samoin kolmannelle. Ja siinä vaiheessa piika oli päässyt jo niin hyvään vauhtiin, että astui itse ulos tästä ovesta. Ja tainnutti loput kasakoista tähän rinteeseen. Tältä piilopaikalta on löytynyt myös vanhan padan jäännökset. Pata lienee ollut kyseisen piian ja emännän käytössä. Ja tässä aidossa padassa nämä naiset ovat keittäneet, mitä siellä on ollut keitettävänä. Puuroa, velliä. Venäläiset sitten kyllä myös tehokkaasti etsivät näitä piilopirttejä. Ja he käyttivät, kun lumea jäi jälkiä, niin korjaa punaa. Ja tietysti aina jossakin nähtiin toi savukiehkura nousevan taivaalle. Mutta tästä sitten venäläiset saivat lisää nimen, siis koirankuonolaiset. Eli kun he pystyivät löytämään näitä metsiin etsiytyneitä ihmisiä, niin lähdettiin siitä, että no mikä helppo juttu, kun ne on koiran kuonolla. Piilopiirteillähän olivat silloin, kun oli tämmöinen hyökkäys. Ei sillä piilopiirteilläkään niin kuin ikuisuuksia ollut, vaan kyllä sieltä oli niin kuin palattavaakin. Ei Suomessa oltu käyty tällaisia sotia, etenkään Pohjanmaa. Ei ollut käsitystä, että sieltä voi yhtäkkiä tulla taas joku kiusaamaan, piinaamaan. Ja ruokaa ei sillä piilopirta. Sieltä sitten palaattiin kotiin. Tai sitten oltiin välillä metsissä ja tultiin takaisin. Mutta että voi sanoa, että niin kuin Etelä-Pohjanmaa ja Keski-Pohjanmaa, niin kyllä ihmiset sitten jo tulivat sieltä viimeistään vuoden 1750 pois siitä metsistä. Pian Isonkyrön taistelujen jälkeen venäläisjoukot poistuivat Etelä-Pohjanmaalta, mutta he tulivat vielä saman vuoden syksyllä takaisin. Täällähän ei ollut enää minkäänlaista vastarintaa olemassa. Että nyt en tiedä tarkkaan sen joukon määrää, mikä tänne tuli, mutta sen tiedän, että siinä vaiheessa sitten nämä miehityksen rasitukset ja kauhut kohtasivat koko maakuntaa. Kun nyt oli käynyt sen Napuen taistelun edellä niin, että silloin kun venäläiset tulivat sitä talvitietä Ylistaroon, niin ne eivät olleet siinä hävittäneet sitten näitä väliin jääviä alueita, Lappajärveä ja Lapua ja niin edespäin, ja ulottaneet valtaansa sinne. Mutta nyt syksyllä 14, kun ne tulivat uudestaan, niin sitten nämä joutuivat samalla tavoin kärsimään kuin kaikki muutkin osat tätä maakuntaa. Koko Suomen alueella oli Ruotsin kuninkaan käskystä aloitettu sissisota venäläisiä vastaan. Tämä lisäsi entisestään venäläisten suomalaiseen siviileväestöön kohdistamaa terroria. He olivat jalkarakuunoita tai vapaajoukkoja tai jotain sellaisia. No, he siis toimivat kylläkin hallitsijan, siis kruunun antamin valtuuksin. Ryöstivät, rosvosivat ja tekivät tihutöitä Venäjälvellä, mutta tietysti ryöstivät paikallisia suomalaisia. Jotta nämä paikalliset asukkaat ei varmaan suurelta osin kovin innokkaita tähän sissisotaan ollut. Jos tämmöinen sissiryhmä teki tihutyön, kenelle venäläiset sen kostivat? Eivät näitä sissejä kiinni saaneet, vaan kostivat sille siviiliväestölle, joka olivat antaneet tämän sissijoukon tehdä niitä tihutöitä. Niin kuin yleensä tällaisessa tilanteessa valloittava armeija tekee, jotta kun ei sissitoimintaa on vaikea täysin tyrehdyttää. Ne on pieniä osastoja, jotka hyökkää nopeasti ja katoaa yhtä nopeasti.
koska heille ei mitään voida, niin sitten kostetaan siviiliväestöllä, että saisi sen estettyä. Että näin on tehty näihin päiviin saakka, aivan samoin viime maailmansodassa. Luulisin näin, että se sissitoiminta ylipäätään niin se heikentyi siinä vuosien kuluessa. Että sitä oli tässä venäläisen miehityksen alkuvaiheessa, kun tämä Ruotsin armeijan osia jäi tänne metsiin ja lähtivät sitten tämän aseellisen toiminnan tielle. Isovihan aikainen väkivalta siviiliväestöä kohtaan hakee vertaistaan Pohjoismaiden oloissa. Surkeimmillaan se oli tuolla Pohjois-Pohjanmaalla. Se on se alue, missä niin kuin, voi sanoa arviolta niin kuin hävisi ehkä kolmannes, jossain paikassa paljon isompikin osa väestöstä, ihan täysin katosi. Mutta ei suinkaan sielläkään ollut niin pahaa kuin se oli Liivimaalla ja Virossa, jossa oli niin kuin, saattaa olla, että väestöstä hävisi puolet. Siinä vaiheessa, kun venäläiset olivat hyökänneet Pohjanmaalle ja arveltiin, että hyökkäävät enemmän, ihmiset lähtivät pakoon. Eivät tietenkään etelään, se oli vaaratuksessa, oli venäläiset, vaan pohjoiseen pyrkiäkseen sitten tuonne Ruotsin puolelle. Siis tai toisin sanoen ylittämään aikanaan tuo Tornioja ja tavalla tai toisella pääsisivät tuonne valtakunnan länsiosaan. He olivat tulleet, jopa pysähtyneet Hailuoto, joka oli tietysti saari, ja asettuneet sinne nukkumaan. Yöllä venäläinen osasto tuli paikalle, kävivät talosta taloon kirveineen, löivät nukkuneet. Se oli hiljainen tapahtuma, löivät he ikiuneen, paitsi jättivät, ja vielä sillä tavalla nukuttiin, että osa miehistä nukkuu niin kuin miehet ja naiset erilleen. Jättivät yhden talon, tai näin kerrotaan, miehet elämään, jotta he seuraavana päivänä hautasivat nämä murhatut, joita niin kuin tietojen mukaan olisi 800, joka on tietysti ottaen ajavassa aivan valtava määrä, ja tehty kirja. Tuo jäi elämään ja se mikä tässä on merkittävää, että se on historiallinen ajan määrä ollut Pohjois-Pohjanmaalla hyvin pitkään. Sitä kutsuttiin murhaperjantaiksi. Topeliuksen kuuluisa satu, Koivu ja tähti, kertoo ison vihan ajanjaksosta, jolloin ihmisiä, lähinnä lapsia, siepattiin ja vietiin orjiksi Venäjälle. Vain harva heistä pääsi palaamaan Suomeen. Enimmäkseen ne olivat siinä 10-20 ikävuoden välillä, mutta joukossa oli nuorempiakin, jopa 4-vuotiaita. Ja heitä otettiin ja heitä kuljetettiin Venäjälle. Ja siellä ilmeisesti vallitsevaan tapaan nämä upseerit myivät näitä lapsia sitten työvoimaksi. Yksi peruste on siinä juuri tämä alueen tekeminen asuin kelvottomaksi tai sellaiseksi, että ei täältä voi vastarintaa syntyä. Että jos täältä viedään lapset, niin ei täältä ainakaan sotilaitakaan kasva, nimenomaan poikalapset. Ja toinen on aivan toisenlainen hyötynäkökohta, venäläinen hyötynäkökohta, että sitä saatiin ilmaista työvoimaa. Siis ainut joukko ei ollut se, joka vietiin aina Venäjälle ja aikanaan sitten myydään ehkä orjakaupaksi jopa niin, että niitä kyseltiin, että olisiko niitä neitoja viedä sinne Persian tatarien maahan tai jonnekin. Että käytiin kyselemästä, eikö täältä nyt vielä löytyisi niitä? Heistä suuri osa tuli orjien orjiksi, koska ei siellä ollut vapaita talonpoikia. Jos he joutuu niiden orjiksi, niin se asema oli todella surkea, että ne, jotka pääsi jonkun upseerien palveluksiin, niin niillä on joillakin oli hyviäkin kokemuksia. Suomenkieliseltä Pohjanmaalta vietiin noin 700 lasta ja ruotsinkieliseltä 1000 verran, eli 1700 vietiin ja aika harva niistä tuli takaisin. Nekin, jotka tuli, niin ilmeisesti karkaamalla. Osa palasi pitkien aikojen päästä. Matti Loukolan esi-isä Esa Karhu joutui lapsena venäläisten vangiksi. Sitten siihen Karhun taloon, se oli tuolla jokirannasta lähtiessä, niin tämän ojan tällä itäpuolella siinä eli 1700-luvulla niin sitten perhe ja heillä oli kaksi poikaa.
muistitieto kertoo, että pojat olisi ollut tuossa jokirannassa laskettelemassa ja siitä heidät sitten vietiin Venäjälle. Heikki ja Esa. Heikki oli silloin 13 ja Esa 10 ikäinen. Mutta Esahan tuli takaisin. Hän niitä harvoja, jotka pääsi takaisin sieltä. Niin hänen piti todistaa, että hän on nyt tämä karhun talon poika, niin kuin, että ei ne uskonut, ne jotka sitä tilaa piti silloin. Niin hän sitten kertoo, että mihin päin, mihinkä ilmansuuntaan luhtalatojen oviaukot olivat. Ja sitten oli toinenkin asia, ja se oli ehkä painavampi asia, jolla hän pystyi todistamaan. Hän sanoi, että tuon piilipuun alla, maan alle on, maahan on kätkettynä nelikko, jossa on talon rahavarat. Ja kun ne sieltä löydettiin ja kaivettiin esiin, niin sitten täytyy tunnustaa, että tässä kenestä, että kuka tämä poika on, eihän tällaisia muuten tietäisi. Ja näin sitten Esa sai tilan haltuunsa. Kyllä, asia todennäköisimmin on niin, että hän karkasi muiden tapaan, koska minun tietääkseni näitä lapsia ei juuri palautettu. Se arvelu on, että kyllä se karkasi. Että kyllähän se oli kasvatettu tiettyihin tehtäviin. Siellä oli nimittäin se, että just käsityöläisiä ei päästetä pois. Eikä venäläiset mielellään päästetä. Kyllä se niin harvinaista. Kyllä useimmat kyllä karkasivat. Mutta näissä on kyllä sellaisia, että niin halukkaita ne oli, että vaikka oli ruskeasilmäisenä lähtevä ja sinisilmäisenä palasi tai toisinpäin, niin ei se välttämättä suuri estettä. Sellaista sattuu. Ehkä siihen aikaan toisaalta ihmiset, lapsetkin, oli oppinut luonnossa tulemaan toimeen aivan eri tavalla kuin nykyisin. Ja heidän vaistotoimintonsa on ollut aivan erilaisia kuin nykyisin. Että vaikka ei ollut kompassia, ei ollut karttoja, ei ollut paljon teitäkään, mutta kun heillä on ollut mielestä mennähän kotia, niin ne on tullut kotia kohti. Eilen tutkin vielä jostakin kirjoituksista sitä, että onko Esa karannut vai onko sitten, kun on rauha tullut. Ja tämä muistitieto, minkä sain käsiini, niin siinä selvästi sanottiin, että Esa on palannut karkureissu, palannut Suomeen karkaamalla ja tuli 1722 kotiin. Vaikka venäläiset syyllistyivät julmuuksiin siviiliväestöä kohtaan, löytyy perimätiedoista toisenlaisiakin tarinoita. Laihialla venäläiset säästivät lapsen hengen nähdessään hänen hymyilevän. Ja Ylistarossa, siellä oli äiti lapsineen paossa aitassa, venäläiset tulivat paikalle ja yksi sotilas avasi raotti aitan ovea ja näki nämä emännän ja lapsen siellä ja sanoi vain, näytti, että olkaa hiljaa ja laittoi oven kiinni. Eila Tuomisen vanha sukutila sijaitsee ihan Isonkyrön taistelukentän laidalla, Laurolan kylässä. Perimätietokin kertoo, että isonvihan aikaan naiset olivat elämää ylläpitävä voima. Miehiä ei ollut ja noita peltotilkkuja piti viljellä, niin naisethan, sehän oli naisten kontolla. Ei ollut vetoeläimiä, siis härät oli hävitetty. Eli sanotaankin, että tartuttiin käsillä, mikä muuten jos auroihin aurataan käsiin voimissa, on aikamoinen työ ollut. Tyttäret veti auraa ja emäntä oli sarvis. Ja sitten lesket ja tyttäret yritti sitten näitä reippaita renkipoikia naimiskauppojen kautta yrittää taloihinsa. Jotta kun pahimmissa tapauksissa talosta kaatui isäntä, poika ja sitten vietiin vielä Venäjälle lapsia, että kyllä siinä
näillä naisilla on ollut itkuspitelemistä. Ja silti säilyttää elämän usko, jottei lamaannu täysin. Leipähän nyt laitettiin pettua ja olkia ja hauteita ja vesivellihin laitettiin puunkuorta ja nokkosta ja jotakin juurta. Silloinhan ei ollut perunaa vielä ollenkaan ja sehän oli kauhean ravintoköyhää. Ja vaikka nyt riistaa syötiin, jos saatiin, mutta hevosen, karhu ja jäniksen lihaa ei syöty. Ei niitä syöty ja että sitten kun se oli niin puutteellista se ravinto, niin kyllähän siinä ihmiset sairastuu ja kuoli. Kun on oltu tuolla soiden keskellä jossakin metsäsaunassa vähäisellä ravinnolla ja odotettu koko ajan, että koska tulee kasakoita ja pönkää oveen ja polttaa vuosikausia, niin kyllä se aika kovaa on. Ja sitten sekin kun tultiin takaisin, jotta kaikki oli niin kuin aloitettava alusta, että taloja oli poltettu ja pellot oli kesannolla, ei ollut hevosia. Topelius asiaa kuvaa oikein, että se jälleen rakentaminen on se, mikä kuitenkin niin kuin parhaat. Että kun ei, ja varsinkin ajatella, että kun se elämä on kiinni siitä pellosta, niin ei sitä voi vaan jäädä, vaan se on ruvettava tekemään ja usko siihen, että niin kuin tietysti voi sanoa, että no, se kato voi käydä aina, siihen nyt oli totuttu. Mutta sitä, että ei voi jättää tekemään. Kyllä siinä semmoinen tietty toivotkin tulee. Aivan kuin Suomen tapahtumat eivät olisi olleet kylliksi Ruotsin valtakunnan kärsimyksille. Ottomaanien vankeudesta vapautunut kuningas Karl XII päätti lähteä hyökkäämään vuoriston yli Norjaan, Trondheimiin. Oli kurikkalainen nuori mies, sotilas Nils Langerfeld, joka oli juuri mennyt naimisiin ja joutui tänne napujen taisteluun ja selvisi hengissä, mutta joutui vangiksi. Mutta hän pakeni sitten vuoden parin sisällä ja ilmoittautui takaisin Ruotsin armeijaan ja joutui tuonne Trondheimin retkelle. Ja tuli sieltä Karoliinien kuolemarssin mukana tunturien yli takaisin ja selvisi hengissä. Rikkinäinen yksi paita oli ja rikkinäinen kivääri mukana ja siinä vaiheessa hän sai niin kuin sodankäynnissä tarpeeksi ja ryhtyi kirkon rakentajaksi. Jotta aika erikoinen retki tämä oli ja sielläkin 3000 suomalaista jäi Norjan tuntureille. Isosta kylästä esimerkiksi on matkaan ollut lähtemässä niitä jo napuen taistelussa olleita sotilaita ja sotilaiksi ryhtyneitä nostomiehiä 122 lähti ja ilmeisesti 24 palasi Trondheimin sotaretkeltä takaisin sitten 1719. Hyökkäys oli kuninkaalle kohtalokas. Ruotsin kuningas Karl XII kaatui päähän osuneesta luodista. Venäläiset poistuivat rauhan solmimisen jälkeen 1721, piinattuaan Suomea 7 vuoden ajan. Rauhan sopimuksessa Ruotsi menetti kaiken muun, paitsi pienen osan Pohjois-Saksaa ja Suomen, josta kuin etäisenä varoituksena tulevasta erotettiin suuri osa Karjalaa Venäjälle. Rauhahan solmittiin Uudessa kaupungissa. Tuo ikuinen rauha siis, mikä niin kuin tyypillistä on, että silloin kun joku rauha tehdään ikuiseksi, niin se rikotaan alta aika yksikin. He ehkä katsoivat sen, että Ruotsista ei ole enää vaaraa tämän Suomen kannalta. Tai täältä kautta, että he voi poistua
Ja tästä alueesta ei ollut heille taas sitten mitään varsinaista hyötyä. Tämä oli harvaan asuttua aluetta. Rauhasopimuksen ehdosta venäläiset vetäytyvät uuden rajan taakse. Mutta se, mikä minun mielestä aika kiinnostava Pohjanmaalla, että kirkon kirjoissa on merkintä juuri siltä, että näinä päivinä tapahtui se suuri, että venäläiset lähtivät tästä maakunnasta oltuaan täällä sen 7 vuotta. Ja siinä kirjoituksessa oli huomattava ja saimme kyllä tutaa, mitä he ovat. Koko tämän Etelä-Pohjanmaan alueelta laskien ja ottaen huomioon tämän Isovian ajan, niin väkiluku laski. Eli noin viidenneksellä putosi väkiluku. Ja joissakin pitäjissä, niin kuin sanotaan Vähässäkyrössä, niin se putosi puolella. Kun vanhaa kirkkoa aikanaansa myöhemmin sitten korjattiin, niin sieltä löytyi sitten etelän puolelta suuri joukkohauta, jonne nähtävästi naiset ovat vesikelkoillaan tunnistamiansa vainajia tuoneet vanhan kirkon luo siunattuun maahan. Vaikka äkkiä tulisi ajatelleeksi, että Pohjanmaa on ollut suhteellisen turvallinen sijainniltaan ajatella Ruotsin suurvaltasotia, niin tässä tapauksessa nyt kyllä kävi niin, että se muodostui tässä suurvaltojen sodassa, voi sanoa, niin paikaksi, jossa kärsimykset ja menetykset olivat suurimmat kuin missään muualla. Pohjanmaalla ja muualla Suomessa alkoi elämä hiljalleen normalisoitua. Tänne tuli uusi hallinto. Vanhat tietysti viranhaltijat palasivat takaisin, mutta maaherroiksi tuli sitten koko joukko vanhoja upseereita, kokeneita kenraali- ja verstikuntaa, joilla oli kyllä niin kuin käsityskin, että mitä täällä oli oikeasti tapahtunut. Esimerkiksi Pohjanmaalle tuli erinomainen maaherra, joka lähetti aliomaa kirjoita, että kun Ruotsissa, Tukholmassa ei voitu käsittää, että mitä täällä oli. Heillä oli oletus Ruotsissa, että täällä ruvetaan kerää sitä veroa ja saa tämä valtakunta taas kukoistukseen. Eli vasta sitten 1721, kun tehtiin rauha, niin sitten alkoi taas elintaso ja vauraus nousta Pohjanmaallakin. Ja se kyllä se kasvu oli sitten varsin ripeää. Eli siinä on suuri taitekohta tapahtui. Eikä vain Pohjanmaan, vaan koko Suomen ja koko Ruotsinkin osa. Pohjanmaan lakeudet. Te voitte todistaa, että me taistellessamme tällä kentällä emme tuumaakaan horjahtaneet velvollisuuden ja isänmaan rakkauden tieltä, vaan kaaduimme paikallemme lähes viimeiseen mieheen, jättäen tuleville polville perinnöksi velvoittavan esimerkkimme seisoa kovina aikoina isänmaan puolesta, niin kuin me tällä kentällä seisoimme, sekä tarvittaessa kaatua viimeiseen mieheen, niin kuin me tällä kentällä kaaduimme. Vaikka suuri Pohjan sota oli Ruotsin ja Venäjän välinen sota, niin luultavasti suomalaisuus identiteettinä sai silloin alkunsa. Epäluulo venäläisiä kohtaan oli kasvanut ryssävihaksi. Myös jollakin tavalla luottamus Ruotsiin oli mennyt. Tämän ison vihan muistot, niin nehän koskivat nimenomaan Suomea. Ne eivät sillä tavalla koskeneet riikin Ruotsin aluetta. Ei siellä ollut venäläistä miehitysarmeijaa eikä tanskalaistakaan. Ja ne sodan kauhut, niin ne koettiin Suomessa, ja voi kyllä sanoa näin, että siinä oli pieni
tällainen syvältä uurtava ajatusten erilaistuminen koskien niin kuin lähimenneisyyttä. Venäjästä oli tulossa suurvalta, ja Suomi oli saanut kokea sen ensiaskeleet. Suomi saisi kokea naapurinsa suurvaltapyrkimykset jatkossakin. Venäjä miehitti Suomen 1809, ja Ruotsi menetti Suomen lopullisesti. Suomi itsenäistyi Venäjästä 1917. Riikinruotsi joutui luopumaan Suomesta ja Suomi liitettiin autonomisena ruhtinaskuntana Venäjä. Niin ruotsalaiset ovat usein korostaneet, että se heillä myönnettäköön, että tänne jäi sitten länsimainen oikeusjärjestys ja sivistys ja paljon perintöä siltä puolella. Mutta Suomelle jäi myöskin nämä Ruotsin valtakunnan sodat. Suomi kävi ne sodat, joista Ruotsi säästyi sitten 1900-luvulla. Lyhyesti sanoen näin siinä käy. Että alkuun mistään venäläisvihasta sinällään ei ole kysekään, vaan se on tavattomasta venäläispelosta. Se tietenkin tarinakertomuksena säilyy, niin se on muokkautuu kyllä ajan oloa sitten kyllä niin kuin venäläisvihaksi. Ja voinkin sanoa, että kyllä tämä perimätieto, kansanomainen historia, jos oikeasti sanotaan, sehän oli käyttövoima sitten, kun 1900-luvulla luodaan sitä oikeaa venäläisvihaa. Ne oikeat kertomukset, hirvittävät epäluulot, mitä siihen liittyy, siellä on se iso siellä. Niin, että yksi syy siihen, että miksi ne välit pysyivät huonona, niin oli juuri suuren pohjansodan hedelmä, eli tämä Pietarin kaupungin synty. Talvisodan aattona puhuttiin sen turvallisuuden varmistamisesta, eli se oli läpi vuosisatojen tämä sama syy painamassa. Esimerkiksi tietysti, että tullaan vuoteen 1917-18, että venäläinen ja kommunisti oli sama asia. Ja se, jotta jos ajatellaan, että Suomi oli etumuuri silloin, niin sitähän se on tänä päivänä. Ei voi olla sattumaa, että 1918 sodassa venäläisvaruskuntien tyhjennys alkoi juuri täältä, Laihialta, Hulmilta, vain noin 25 kilometrin päästä Isonkyrön taistelukentästä. Se onkin sitten jo eri tarina.